Näetkö punaisen ympyrän? Se olet sinä. Olet maalaamassa autoa ja kuten tiedät, se ei ole lainkaan niin helppoa kuin miltä kuulostaa. Olet osa menetelmien, tehtävien ja ihmisten isompaa verkostoa. Ja olette kaikki riippuvaisia toisistanne. Onneksi tämän ei tarvitse olla hämmentävää. Process Manager tai PROMA on järjestelmä, joka antaa yleisnäkymän koko korjausprosessista kaikille työntekijöille. Työnkulku maalaamossasi tehostuu, työsi laatu lisääntyy. Ja samoin lisääntyy maalaamon tehokkuus ja tuottavuus. PROMA tekee työnkulustasi helpomman. Se on oikeasti aika yksinkertaista. Järjestelmä antaa sinulle ja muille työntekijöille täydellisen näkymän siitä, mitä kukin tekee ja milloin. Se tarkoittaa vähemmän hukattua työaikaa ja vähemmän väärinkäsityksiä. Sinun ei tarvitse enää täyttää työkortteja, sillä järjestelmä hoitaa kaiken dokumentoinnin puolestasi. PROMA vapauttaa aikaa, jotta voit tehdä työsi paremmin, ja tämä mahdollistaa aiempaa suuremman määrän vauriokorjauksia. PROMA on esimerkiksi lisännyt usean maalaamon tuottavuutta jopa 22%. Jos sinulla on vaikkapa 5 työntekijää, pystyt vapauttamaan yli 1400 työtuntia ja tienaamaan vuosittain jopa 27 000 euroa enemmän. Maailma on täynnä manuaalisia toimintoja, myös sinun maalaamossasi. Mutta näin ei tarvitse olla. Järjestelmät pystyvät yksinkertaistamaan työtapoja. Ne tuovat yleisnäkymän toiminnoista ja tyytyväisiä asiakkaita. PROMA sisältää sähköisen työkortin, jolle kerätään kaikki tiedot autosta, vauriotyypistä ja korjaustarpeista. Sähköinen työkortti kertoo sinulle, kuinka paljon aikaa ja maalia yksittäiseen korjaukseen on kulunut. Se jopa näyttää, mitä väriä on käytetty. Työkortin voi yhdistää käyttämääsi vauriolaskentajärjestelmään, jolloin laskelmat ja kuvat siirtyvät automaattisesti. Näin PROMA lisää sekä tehokkuutta että tuottavuutta, ja mikään tieto ei katoa. 1,5 työtuntia joka viikko, 40 viikkoa vuodessa, tai melkein 2 täyttä työviikkoa. Paljon aikaa säästyy, kun annat PROMAn hoitaa varastohallinnan. Järjestelmä hoitaa tilaukset automaattisesti ja varmistaa, että varastomäärät ovat aina sovitun mukaiset. Sillä aikaa sinä voit keskittyä liiketoiminnan kasvattamiseen. Kun auto saapuu maalaamoon ja lähtee sieltä, monet teistä työstävät sitä. Vahinko on arvioitava, tarvittavat varaosat on tilattava, keskustelet autoliikkeen ja peltisepän kanssa. Tämä vaatii koordinointia ja aikaa. PROMassa kaikki voivat seurata auton korjaustyötä, myös kumppanisi. Säästät viikoittain jopa 3 puhelimessa viitettyä työtuntia, ja korjauslaskelman saat näkyviin yhdellä napin painalluksella. Useat maalaamot kokevat, että PROMA lyhentää korjausaikoja jopa 20%. Tämä tarkoittaa myös vähemmän kuluja sijaisautoista ja korkeampaa asiakastyytyväisyyttä. Kovan työn tulisi kannattaa. Sen vuoksi on järkevää verrata korjauslaskelmaa aikaan, mikä maalaamossasi korjaukseen kuluu. PROMA näyttää, kuinka paljon maalia on käytetty yksittäiseen korjausmaalaukseen. Täsmääkö määrä omaan arvioosi? Järjestelmä näyttää myös, miten monta työtuntia ja kuinka paljon materiaalia korjaukseen kului. PROMAn avulla näet jokaisesta asiakkaasta saadun tuoton. Pystyt vähentämään maalaamosi materiaalin kulutusta ja lisäämään tehokkuutta työaikoihin. Tiesitkö, että palkkakulut muodostavat yleensä noin 40% jokaisesta korjaustyöstä? Kun säästät tässä kohtaa rahaa, tuottosi lisääntyvät merkittävästi.